Hyvää huomenta. Kiva, että oot tullut katsoa uutta videota. Pyykinpesukone pyörii tuossa taustalla, niin on vähän taustamelua, mutta ajattelin pitkästä aikaa kuvata tällaisen Mitä syön päivässä videon, kun te olette aiemmin tykännyt näistä tosi paljon. Jonkin verran mä oonkin näyttänyt mun videoilla, että mitä mä täällä syön. Muun muassa tää aamupuuro on ollut aika samanlainen jo pidemmän aikaa, mutta nyt pääsette näkemään myös kaikki päivän muut ateriat. Ja tänään mulla on siis vapaapäivä treeneistä, niin illan ruokailut on sit vähän erilaisia, kun en mene treeneihin. Mutta pistä myös peukku pystyyn, jos Mitä syön päivässä videot kiinnostaa jatkossakin, niin tiedän sitten tehdä niitä lisää. Nyt mennään katselemaan, että mitä kaikkea mä pistän suuhuni tämän päivän aikana. Mä oon todennut tämän aamupuuron tosi täyttäväksi, kun mä laitan tähän puolikkaan banaanin, marjoja, 1,5 desiä kaurahiutaleita ja sit vielä maapähkinävoita. Niin tää pitää kyllä nälkää ainakin sen 3,5-4 tuntia. Niin sit onkin jo lounasaika. Niin sen takia oon tykännyt syödä tätä puuroa täällä aamuisin, kun sit tiedän, että se pitää nälkää pidempään. Kello on nyt 4:30 ja mä otin vähän välipalaa. Mä lauantaina leivoin banaanileipää, niin otin palasen sitä ja laitoin siihen päälle maapähkinävoita. Se on ihan täydellinen yhdistelmä. Kannattaa kokeilla, jos et ole vielä kokeillut. Tuossa 1,5 tunnin päästä me lähdetään sitten käymään kaupoilla ja mennään ravintolaan syömään. Täällä tulee käytyä ulkona vähän enemmän syömässä kuin niin sanotusti turistina uudessa paikassani.
haluaa testata erilaisia ravintoloita. Nyt on kotiuduttu tuolta ravintolasta. Oli ihan superhyvää ruokaa. Mä söin sellaisia quesadilloja ja sitten join mojiton. Ja oli kyllä ihan superhauska ilta tuon mun kämppiksen kanssa. Tai no kello on nyt 8:50. Ja pakko kertoa pien story time, kun mun kämppis alkoi tilaamaan niin kuin ruokaa, kun se tarjoilija tuli siihen. Sitten se sanoi, niin kuin, että se haluaa mangomojiton, kun siellä oli mojittoja. Niin sit se tarjoilija vastasi, että et sä haluu juoda mitään. Sit se mun kämppis oli sille, joo, et mojitto mangolla. Sit se tarjoilija oli sille, aah mä luulin, että sä sanoit burrito mangolla. Mä nauroin niin paljon. Siis mua naurattaa edelleen tää tilanne, se oli niin koominen. Sit me lähdetään täältä ravintolasta. Se tarjoilija oli joku semmonen seminuori mies. Mä oon lähdössä sieltä ravintolasta, niin se kysyy multa, että opiskelenks mä täällä. Sit mä oon silleen, en. Niin se oli silleen, että mulla on baari tuolla downtownissa, että haluatko sä antaa sun niinku IG:n tai Snapin tai jonkun, että voin laittaa teidän nimet listalle, jos haluatte joskus tulla käymään siellä, niin sitten mä annoin sille mun IG:n, niin se tarjoilija alkoi seuraamaan Instagramissa, niin mennään sitten ehkä ensi viikolla sinne. Mulla on menossa ensi viikon torstaina katsomaan NHL-peliä tonne downtowniin, Montreal Canadiensien peliä, niin ehkä sitten silloin mennään käymään tuolla, mutta oli oikein hauska ilta. Tässä nyt näitte päivän ajan, että mitä mä oikein syön päivässä, niin toivottavasti tykkäsitte tästä videosta, niin me nähdään sitten taas pian uuden videon parissa.